Tässä näkyy olevan puhetta, että Ville Oksanenin palkintoa tehtäisiin, niin en malta olla nostamatta esille, että jos me nyt halutaan Villen elämäntyötä jatkaa, niin oikeasti se työ on se on isompi ongelma. Se FY on pyörii hyvin ohuilla resursseilla, ennen kaikkea meillä on henkilöresurssista pulaa. Niistä suurin osa FYn tekemistä on ollut Villen tekemisiä, tai ainakin hyvin suuri osa. Jos yritit huomaan joutuneeni, minähän olen lakimies. Joku ei minua tunnistamaan sitä Tapani Tasvainen, FYn varapuheenjohtaja tai jotain. Ja joudut kirjoittamaan lausuntoja laeista ja kohta menossa eduskuntaan puhumaan sivistysvaliokunnalle jotakin, joka Villen piti hoitaa. Ja minähän en ole Ville, enkä lakimies. Mutta me tarvitsemme lakimiehiä ja ihmisiä, joilla on aikaa tehdä, lukea lakiesityksiä, kirjoittaa mielipiteitä niistä, analysoida niitä. Se on oikeasti sitä työtä. Jos teillä on aikaa enemmän kuin rahaa, se on se, mitä me oikeasti tarvitaan kuitenkin. FI ei pyöri rahan varassa. Toki raha on kiva olemassa, mutta silti. Työtä me tarvitaan vapaaehtoisia FIin saa liittyä ja aktivoitua. Jos joku ei ole FIin jäsen vielä, niin hävetkää, mutta siis asiantuntijaporukkaan saa ottaa kantaa, että kaivataan nimenomaan sitä, että olisi ihmiset, jotka seuraavat, mitä tapahtuu. Ja ilmoittelevat siitä ja tekevät sille jotakin. Joo. Ehkä tämä riittää vaikka. Joo, että se täytyy riittää koko minun loppujääni tähän. Kiitoksia. Olen Tarmo Toikkanen, enkä ole FIn jäsen ainakaan vielä, joten häpeän asian kuuluvasti. Mutta ihan Villestä sen verran sanon, että itse siis oppimisen ja psykologian kanssa tekemisissä ja teknologian kanssa ja tosiaan Villen kanssa kirjoitettiin se opettajan tekijänoikeusopas, joka julkaistiin 2011. Mutta se oli silleen, kerron ehkä tämä, te kaikki, jotka olette olleet Villen kanssa tekemisissä, tiedätte, että kuinka helppoa hänen kanssaan oli tehdä töitä. Mutta kuvaavaa ehkä oli tämä, että mä olin Villen nähnyt esiintyvän parissa seminaarissa, mutta en ollut siis henkilökohtaisesti mitenkään hänen kanssaan tekemisissä. Sitten laitoin mailia, että hei, tämmöinen projekti, että meillä olisi kustantaja, että tällaista kirjaa voitaisiin lähteä tekemään. Ja itse niin kuin oppimispsykologina osaan sen osan siitä, mutta että siihen tarvitaan se lakimies kaveriksi. Ja Ville lähti siihen mukaan ja ehkä kuvaavinta on se, että me kirjoitimme sen kirjan netissä. Ekan kerran tapasimme kahdestaan sitten lounaalla sen jälkeen, kun se kirja oli jo lähetetty kustantajalle ja se oli niin kuin hyväksytty ja menossa paino. Et siinä vaiheessa me käytiin sitten Villen kanssa lounaalla kättelevästi, että hauska tavata. Mutta se ehkä kertoo jotain siitä, kuinka sujuvasti se Ville osasi netissä toimia ja tuoda itsensä sillä esiin sillä tavalla, että se ei ollut vaan sellaista teknistä mielipiteiden vaihtoa, vaan oikeasti oltiin läsnä ja tehtiin yhdessä töitä. Ja joo. Sen jälkeen ollaan Villen kanssa jatkettu tässä opettajien ja opetuksen tekijänoikeuskuvioissa kuvioiden kanssa taistelussa. Siis se yleisin kysymys, mitä opettajilta saa, että saako niitä YouTube-videoita esittää opetuksessa, ja vastaushan on nykyisin jyrkkä ehkä, kukaan ei tiedä. Et jos haluaa pelata varman päälle, niin ei, ja sitten jos on kansalaisrohkeutta, niin sitten ehkä. Mutta joo. Mut tällä hetkellä meillä on jonkin verran OKM-projektirahaa vielä käytössä. Projekti jäi Villen osalta vähän kesken, että jos jollakulla on hieman lakialan osaamista ja kiinnostusta opetussektorin asioiden parantamiseen, niin saa tulla juttelemaan mun kanssa, että tässä olisi vähän hommaa tehtävänä. Että näin se, niin kuin tässä sanottiin, että Ville ei kukaan korvaa, mutta jonkinnäköinen mosaikki meidän pitää nyt rakentaa eri ihmisistä, että saadaan näitä hommia eteenpäin. Näin. Mut kiitos Villelle kaikesta, mitä hän ehti tehdä. Kiitos. Hei vaan, mun nimeni on Elias Aarnio ja mä tutustuin Villeen aikoinaan semmoisen organisaation kuin KOSSin, eli Suomen Open Source-keskuksen kautta, jota Ville oli perustamassa ja oli siinä alkuvuosina tosi aktiivinen. Toki mä tunsin Villen Open Source-kuvioista jo aikaisemminkin, mutta oikeastaan ne ensimmäiset tekemiset yhdessä ajottu niihin vuosiin. Ja nyt mä kun tässä on nyt jo kerrottu Villen kanssa samoissa hotellihuoneissa yöpymisistä, niin minä kerron teille, että miksi minä pidin Villestä ja pidän edelleenkin. Ensimmäinen
asia on semmoinen, että Villellä oli sen netissä elämisen lisäksi myöskin niin kuin ihmisten kohtaamisen taitoja vielä sillä tavalla, että Villellä oli niin kuin semmoinen intuitiivinen kyky hahmottaa, että missä vaiheessa kannattaa jättää toiselle kotitehtävät tehtäväksi sillä tavalla, että kun toinen on saanut vähän langan päästä kiinni, niin Ville osasi jättää sen siihen sen tilanteen. Ja mä justiin yritin äsken katsoa netistä ja tulin siihen tulokseen, että vuosi oli 2006, jolloin menimme kotimaisten kielten tutkimuskeskukseen Villen kanssa suostuttelemaan Kotusta julkaisemaan suomen kielen suppean perussanakorpuksen. Perussanakorpus on siis semmoinen sanalista, jossa on taivutusmuototiedot ja näin poispäin. Sitä tarvittiin, jotta päästiin eroon sellaisesta tilanteesta, että ainoa suomen kielen morfologinen analysaattori, joka oli käytössä, oli Xeroxin suljettu tauhka, ja sille piti saada koodattua niin kuin avoin vaihtoehto, mutta kun se sanakorpus puuttui, niin me menimme sitten sinne Kotukseen suostuttelemaan heitä, että voisitteko julkaista avoimella lisenssillä. Se julkaistiin melko pian sen jälkeen, mutta muistan vieläkin sen päivän kahdesta syystä. Toinen oli se, että ulkona haisi pahalta. Se ei ole Sörnäisissä mitenkään tavatonta, mutta sillä kertaa se oli Venäjän metsäpalot. Se jäi mieleen se päivä. Sitä savu oli oikeasti niin paljon, että merelle ei nähnyt niin kuin 200 metriä. Että joku hiilikasa ei näkynyt sinne Sörnäisten rantatien ikkunaan. Ja toinen oli sitten se, että kun me lähdettiin siitä, niin kun semmoisen niin kuin onnistuneen palaverin jälkeen, jos kaikki on niin kuin samaa mieltä ja kaikki on selvää, niin kaikki niin kuin sitten niin kuin hymyssä suin niin kuin ravistaa toistensa kättä ja sitten lähdetään niin kuin sovitusti toteuttamaan asioita, mutta sitten kun on tuommoinen tilanne, että on niin kuin jotain rautalankaa ja paksua käytetty semmoisen vääntämiseen, että ette voisitte toimia niin kuin strategisesti ihan toisella tavalla, niin se tunnelma on ihan erilainen. Ja siinä tuli just se Villen, että se jäi se tilanne siihen, että se jätti just oikeassa kohdassa sen pallon niille Kotuksen ihmisille, ja se lopputulos oli se, että se julkaistiin. Tätä mä arvostin Villessä ihan hirveästi, tätä kykyä. Se päti myöskin minuun, että siinä kohtaa, kun mä olin Tapani mukaan ojoin vähän mutkia, niin Ville osas esittää niin kuin tämmöisen sokraattisen dialogin perinteen mukaan niin kuin oikean kysymyksen oikeaan paikkaan, jolloin minäkin hiljenin. Se on hyvin harvinaista. Sitten toinen asia, mistä mä Villessä tykkäsin, oli huumorin taju. Siis kaikkihan sen tuntee, mutta mä nostan yhden asian tai yhden osan siitä huumorintajusta esille, että no jos Ville olisi täällä niin kuin tässä tilaisuudessa, niin mä kysyisin häneltä varmaan, että kun se oli niiden mäkkiensä kanssa aina joka paikassa aina mäkki esillä, että mitä sä luulet, että onko taivaassa OSX, että toivottavasti ei. Ja mä mielelläni ajattelin sitä, että mitähän se vastaisi siihen, ainakin se hymy tulisi sieltä ainakin heti. Mutta sitten se toinen juttu on se, että se myöskin sellaisissa asioissa, joissa niinku se huumori oli niinku roisia ja semmoista niinku, lähti niinku eri näkökulmista. Et mä esimerkiksi tämmöisenä niinku viherpiipperötaustaisena, niin mä vuosikausia niin kun vinoilin Villelle, että miten voi tulla kokoomusnuoresta noin hyvä mies. Ja se niin kun yli 10 vuotta kuunteli sitä, niin kun sitä samaa juttua, eikä se koskaan niin kun polttanut päreitään siitä ja myhäili vaan. Et se oli kyllä jännä juttu, hieno piirre ihmisessä. Sitten sitten se oikeastaan se, niin kuin se ratkaiseva niin kuin, sitten syy, minkä takia mä pidin Villestä, oli se, että mä en ole koskaan niin kuin hahmottanut Ville laajasta niin kuin verkostot, varsinkaan kun mä asun tuolla periferiassa Suomen edellisen pääkaupungin kupeessa, Turun vieressä siis, ja en ole täällä tavallaan fyysisesti paikalla, enkä Villeä sitten niin kuin nähnyt niin usein, mutta että joskus mökkireissulla sitten näin Ville ei ohi mennä ja näin poispäin, ja sitten erilaisissa tapahtumissa. Et en osaa yhtään hahmottaa sitä, että niinku, et miten se, niinku, se kokonaisuus niinku, ystäväverkostot hahmottu. Mutta mulla oli niinku, aina semmoinen niinku, kokemus, että et, niinku,
tiettyjen ihmisten kanssa vaan käy sillä tavalla, että kun taas ollaan niin kuin läsnä naamakkain, niin se tavallaan se kommunikaatio napsahtaa heti käyntiin, siitä samasta pisteestä lähdetään liikkeelle, kuin mihin jäätiin viimeksi. Ja sen ei tarvinnut olla välttämättä naamakkainkaan, että puhelinkin riitti siihen kokemukseen, mutta että Ville oli niin kuin siinä kauhean ihana ihminen, että se jotenkin oli kauhean palkitsevaa aina nähdä häntä. Ja aina oli semmoinen olo, että vaikka hän sanoisi, että nyt täytyy lopettaa, että nyt on kiire, niin hän osasi senkin sanoa sillä tavalla, että toiselle jäi hyvä mieli. Et kaiken kaikkiaan niin ikävä on hyvää miestä, ei voi muuta sanoa, mutta että katsomme, että mitä tästä saadaan käännettyä hyväksi. Kiitos. Morjesta vaan kaikille. Mä oon Kenttälän Mikko ja Effin hallituksesta tätä nuorempaa aaltoa. Eli oon noin pari kolme vuotta ollut mukana Effin toiminnassa myöskin hallituksessa. Ja oikeastaan viitaten tähän aikaisempaa, että Ville pystyi luomaan semmoista tiettyä itsevarmuutta myöskin. Ja nimenomaan sillä sopivalla ohjeistuksella meidän yhteisenä konkreettisemmin mieleen jääneenä yhteisenä työnä, mitä tehtiin, oli valmisteltiin lausuntoa hallintovaliokunnalle Suomen kyberpuolustusstrategiasta. Ja satun tienaamaan leipäni tekemällä kyberhommia niin sanotusti, niin mä olin selvästikin sopiva henkilö puhumaan hallintovaliokunnalle silloin Effin kannasta Suomen kyberpuolustusstrategiaan. Niin tätä valmistellessa niin kävi aika hyvin konkreettisesti esille juuri tämä aiemmin mainittu myöskin se, että Ville osasi silleen täydellisesti, no, tai todella hyvin, niin ohjailla oikeaan suuntaan sitä ajatusta, myöskin se itse tekstin suhteen, mutta tämä roisi huumori sieltä myöskin tuli jonkin verran esille, koska itse eka kertaa tällaiseen tapahtumaan olin menossa puhumaan, niin se oli hyvinkin jännittävä tilanne, koska ei ole ihan eduskunnassa tullut käytyä juttelemassa ihmisten kanssa, mutta Ville totesi lakonisesti, että no, tämä on lähempänä teatteria sitten se, että mitä siellä käydään, että ehkä pääasiassa kadustajaksi. Mikael voi tulla sitten kommentoimaan, että kuinka paljon sieltä oikeasti tarttuu valiokunnasta korvan taakse, kun käy lausuntoja antamassa. Mutta sitten kun suruviesti saapui, että Facebookin Villen sisko päivitti tiedon, että näin on käynyt, niin oli kyllä hyvin hämmentävä ja tyhjä olo nimenomaan siitä syystä, kuten Tapanikin mainitsi, että Ville teki hyvin paljon. Jos ei itse päässyt paikalle tai itse päässyt tekemään kaikkea, niin pystyy antaa kontribuoimaan kaikkeen, mitä Effissä tapahtui hyvinkin paljon. Puhumattakaan Ville erikoisosaamisalueista ja näistä opetusmateriaalien avoimuuden edistämisestä ja muista, että niin kuin ainutlaatuista työtä. Mutta ehkä viitaten vielä Tapanin aiempaan kommenttiin, niin kaipaamme tosiaan lisää myöskin erityisesti nytten niin aktiiveja kaikkia, jotka uskaltavat. Itse voi sanoa, että uskaltavat, koska aika paljon siinä on sitä, että uskalletaan tulla julki niiden asioiden kanssa, mitä itsellä on mielessä. Suurin osa teistä tietääkin, kun on ollut mukana Villen kanssa tekemässä töitä, mutta että niin kuin rohkeus siihen, että astutaan esiin ottamaan kantaa asioista, niin pyritään jatkaa Villen työtä parhaalla mahdollisella tavalla. Ville on toiminut ainakin itselle inspiraationa ja toimii tästä eteenpäin. Kiitos. Minulle Ville Oksanen tuli ensimmäistä kertaa elämässä nimenä vastaan. Olisikohan sitä kymmenisen vuotta tai runsas, kun Ville toi Streisand-efektin Suomeen. Ville oli yksi Suomen, jos ei ensimmäisiä, mutta kuitenkin ensimmäisten joukossa aloittaa näitä bloggaajia. Ja hän rakasti hyvää ruokaa ja kävi jo siihen aikaan hyvissä ravintoloissa syömässä. Ja oli ollut Lehtovaarassa syömässä ja saanut todella surkeaa ruokaa ja surkeaa palvelua. Kirjoitti siitä hyvin villemäiseen tapaansa sitten blogiinsa. Ja Lehtovaarassa oli sitten joku
ottanut herneen nenänsä tästä. Ja Lehtovaaran lakimies sitten lähetti Villelle tällaisen cease and desist-tyyppisen kirjeen, jossa vaadittiin oikeustoimien uhalla häntä poistamaan tämä kirjoitus netistä. Mä voin vieläkin kuvitella sitä, minkälainen nyhäilevä ilme Villellä on tullut, kun se on saanut tämän kirjeen. Ja loppu on historiaa. Siitä ei kestänyt montaakaan päivää, kun asiaa puhuttiin Hesarissa siitä, kuinka tyhmä ravintoloitsija ei ihan ymmärrä sitä, että miten laki toimii. Ei tainnut ravintoloitsija tässä tapauksessa ihan ymmärtää, kenen niin kuin kimppuun hän hyökkäsi, kun hän tämän kirjeen lähetti. Mutta näin paremmin mä tutustuin Villeen oikeastaan vasta ihan viime vuosina. Mä olen tehnyt tutkijana töitä kyberturvallisuuden parissa viimeiset vuodet Aallossa ja tehnyt Villen kanssa yhteistyötä. Ja sen aikana mä oon oppinut Villestä pari sellaista asiaa, mitä on sivuttu täällä muissakin kommenteissa. Yksi ehkä semmoinen, mikä on mulle tosi arvokas ja mistä mä yritän Villeltä aina oppia, on se, että usein elämässä joutuu valitsemaan, että kun keksii jotain, niin tää on, näin tämä asia toimii hyvin ja sä keksit miksi ja näin pois. Mä joutuu valitsemaan, että haluatko sä kunnian itsellesi siitä ideasta vai haluatko, että se menee eteenpäin. Ja Ville järjestelmällisesti valitsi sen, että ne asiat menee eteenpäin. Ja se on yksi niistä syistä, minkä takia Ville sai niin paljon aikaan. Ville ei hetkeäkään epäröinyt antaa sitä tilaisuutta loistaa sille toiselle ihmiselle, joka voi viedä homman loppuun. Ja se on myös yksi syy, minkä takia Villen kanssa oli niin helppo tehdä töitä. Villen kanssa ei koskaan tarvinnut miettiä sitä, että tuleeko kiistaa siitä, että kenen idea tai niin kuka saa kunnian jostain asiasta. Ja kuten kaikki tietää, Villellä oli paljon rautia tulessa. Tänäänkin on keskusteluissa tullut vastaan useampia, joista minä ainakaan en ollut tietoinen. Ja monia rautoja jäi myös taunta kesken. Meilläkin alkoi vuodenvaihteessa yksi projekti, jossa Villen piti olla mukana tekemässä oikeudellista analyysiä siitä, että miten laissa pitäisi suhtautua siihen, että meillä on internetissä on laitteet, jotka voi aiheuttaa vaaran ihmishengille tai ympäristölle. Ja tällaisiin asioihin valitettavasti meillä ei ole kauhean paljon korvaavia ihmisiä. Toivottavasti meillä on tulevaisuudessa. Ja tästäkin syystä mä pidän tätä Ville Oksanen palkintoa erittäin hyvänä asiana. Ja toivon, että siinä tuodaan myös tällainen Villen näkemys siitä, että meidän pitää katsoa eteenpäin, katsoa tulevaisuuteen ja tehdä parempaa maailmaa, että se tulee esille. Kiitos. Niin olen Mikko Särjelä, mä olen tutkijana Aalto-yliopistossa. Hei vaan kaikille, mä oon Ville Lehtola. Täällä Elias mainitsi, että Mikko on kokoomuslainen, mä oon Espoossa kokoomuksen kaupunginvaltuutettu ja ehkä haluaisin tätä puolta tuoda sitten Villestä esiin. Ville edustaa sellaista, tai edusti sellaista kokoomuksen terävintä kärkeä tällaisessa yksilönvapausajattelussa ja kuitenkin tiedämme, että puolueessa on muitakin sitten valtalinjoja. Isaac Newton aikanaan kirjoitti, että hän näkee pitkälle ja hän on voinut tehdä paljon sen takia, koska hän seisoo jättiläisten olkapäällä. Ja näillä jättiläisillä hän tarkoitti edeltäjiään, niitä, jotka olivat fysiikkaa tehneet aikaisemmin. Me olemme niitä, jotka seisomme jättiläisen Ville Oksasen olkapäällä ja voimme jatkaa hänen työtään useissa eri asioissa. Itse olen Villen kanssa ollut tekemisissä oppimateriaalien kilpailutuksen, joka nyt enemmäksi määrin on menossa sähköiseen suuntaan, niin kanssa ja koettanut ymmärtää sitä, että millä tavalla sitä tulisi kilpailuttaa ja miten siitä
saisimme sellaisen muodon, joka hyödyttäisi sitten enimmässä määrin tavallisia kuntalaisia ja julkista puolta. Kävin Villen kanssa lounaalla ja tiedän, että hän myös tykkää hyvästä ruoasta. Ei minulla muuta. Kiitos. Terve vaan. Mun nimi on Joonas Pekkanen. Mä tunsin Villen muutaman vuoden ajan. Ville oli iso inspiraatio ja esikuva. Mä ennen kaikkea tutustuin Villeen tai pidin häntä niin kuin tämmöisenä kansalaisten digitaalisten perusoikeuksien ja avoimuuden demokratian puolustajana. Oltiin siinä hyvin samoilla linjoilla monissa asioissa. Ennen kaikkea tuon järkeä tekijänoikeuslakiin aloitteen, kun sitä lähdimme avoimessa ministeriössä valmistelemaan ja oltiin heti aluksi yhteydessä Villeen, niin hän oli hieno nähdä, kuinka hän heti innostui ja nämä samat kokemukset siitä, kuinka helppo Villeen kanssa on työskennellä, kuulostaa tosi tutuilta. Lex Snowden, toinen kansalaisaloite, joka käytännössä oli Villen kynästä monissa tietopyynnöissä, rahankeräyslain muuttaminen Villen kanssa, yhteinen hanke myöskin. Siinähän Ville käytti tätä Aalto-yliopistolla vetämäänsä kurssia vuosi sitten apuna niin, että siellä oliko rinnakkainen kurssi, mutta kuitenkin Villellä oli mahdollisuus saada sieltä opiskelijoita kurssityönä koodaamaan avoimen lähdekoodin softaa ja tehtiin tähän rahankeräyslain uudistamiseen liittyen yhteistyötä sitten näiden opiskelijoiden kanssa, jotka käytti satoja tunteja siihen, että syntyi avoimen lähdekoodin rahankeräysrekisteri, joka sitten luovutettiin Päivi Räsäselle Villen tai näiden opiskelijoiden toimesta, mutta Ville siinä taustapiruna siinäkin ja omasta pussistahan Ville aina ne pizzat tämmöisissä tarjosi talkoalaisille. Moni hanke jäi kesken. Mä itse haluan olla mukana tässä varainkeruuprojektissa. Ja olla mukana auttamassa myöskin EFFiä liityin nyt vasta niin kuin kuukausi sitten mukaan. Kiitos. Hyviä puheenvuoroja. Mä ajattelin itsekin kertoa, että tämä rahankeräyslain uudistuminen, joka väistämättä tulee joko nyt tai sitten sen seuraavan Juha Sipilän vetämän hallituksen toimesta toteutumaan. Nimittäin silloin, kun tätä lakialoitteena yritettiin, niin koko keskusta eduskuntaryhmä allekirjoitti sen. Sen verran suivaantuneet olivat siitä, että eivät saaneet itselleen rahaa kerätä jäseniltään. Ja tämä aloite, niin siinä oli tosiaan Ville mukana tekemässä niitä pykäliä. Hyvin se siellä etenee. Totta kai imperiumin vastaisku odotellaan, mutta että se korkeintaan tätä viivyttää. Ja useita muitakin tämmöisiä vastaavia hankkeita oli, että tavallaan Ville oli sellainen uudistusmielisten lakiesitysten reaaliaikainen 3D-tulostin. Kun idean sinne Ville laittoi, niin sitten tuli pykälät valupostissa yllättävän nopeasti ja nyt selvisi, että ulkoistettiin opiskelijoille, niin se on totta kai sen nopeuden taustalla. Lyhyesti vielä niin kuin kiteyttäisin meidän keskustelujen, joita tässä vuosien mittaan on ollut, sen idean, että jotenkin tämä verkottuminen on mahdollistanut ihmisten kanssakäymiselle ihan uudenlaisia tapoja. Vähän niin kuin aikoinaan auto mullisti liikkumisen. Ja se, mitä nyt sitten kanssaeläjämme eivät pahuuttaa, vaan ehkä osaamattomuuttaan ja harkitsemattomuuttaan ovat tekemässä, he ovat tätä uutta autoa valjastamassa niiden hevoskärryjen eteen.
Ja tätä sitten on joskus vähän tiukemmin ja joskus lempeämmin yritetty tuoda esiin, että älkääpäs nyt niitä hevoskärryjä siihen väliin änkekö, vaan katsokaa mitä voi tehdä. On sitten kysymys kansalaisaloitteista tai rahankeräyslaista tai kyberstrategioista. Kaikissa näissä on se yhteinen nimittäjä. Tuustapa toimia ja siihen Ville on ollut rakentamassa ihan omanlaistaan niin kuin asennetta. Ja se, että tämä voisi jotenkin kiteytyä palkintoon, joka sitten vuosien mittaan tätä asiaa veisi eteenpäin ja toisi sopivassa näkökulmassa arvioitavaksi, niin mitä loistavia idea. Kiitoksia tästä tilaisuudesta ja kiitoksia näistä oikeista puheenvuoroista, paitsi täällä kuultuja, niin myös ainakin tuolla pöydässä syntyi sen tyyppistä keskustelua, että ikään kuin Ville tästä vuorovaikutuksen luomisesta ei haluaisi luopua edes silloin, kun hän tästä maailmasta poistuu. Kiitos. Niin, jos sanoit, että palaan vielä lyhyesti ääneen. Kiitoksia edelliselle puhujalle ja edelleenkin minun jälkeenikin. Tuntekaa olonne vapaaksi, sana on vapaa. Minä en henkilökohtaisesti muuten tuntenut Villeä sen enempää muuten kuin EFI-työskentelyn kautta. Villehän oli EFIn perustava voima ja meidän kantava voima koko EFIn historia läpi tähän saakka. Tietysti selvää on, että meillä ei ole toista Villeä, joka voitaisiin nyt sitten siirtää lavalle jatkamaan työtä, vaan meidän täytyy vaihtaa tämä vanha yhden kärjen taktiikka monikärkiteknologiaan ja vähän jokaisen omalta osaltaan nostaa aktiviteettia, nostaa rimaa, että tehdään vähän enemmän. Kukaan ei voi yksinään korvata Villeä, mutta jokainen voi ottaa pienen palan ja viedä asioita eteenpäin. Minä olen omalta osaltani tehnyt yhden ainoan uuden vuoden lupauksen tällä kertaa tänä vuonna, että juuri pyrin viemään Ville ajamia asioita eteenpäin. Villehän oli hyvin aktiivinen sosiaalisessa mediassa. Jotkut teistä ovat jo huomanneetkin, minä olen vanhasta vakaumuksestani joutunut tässä luopumaan, koska meillä ei ole enää Villeä. Minäkin olen nyt ryhtynyt Facebookin käyttäjäksi. Tulette saamaan luultavasti ystäväpyyntöjä jatkossa, jotka ette ole vielä ehtineet saamaan. Lisäksi, kuten huomaatte, minä olin aikaisemmin vannonut, että minä en pidä solmiota edes omissa hautajaisissani, mutta niinpä vaan aaten velvoittaa. Toivoisin, että mahdollisimman moni pystyy omalta osaltaan jonkun edes pienenkin asian tekemään. Jatketaan yhdessä Villen työtä. Ja Villehän oli tosiaan henkilösuhteiden mielessä hyvin pitkälti EFIn kosketuspintamaailman. Ei välttämättä tehnyt sitä EFIn nimissä, vaan ihan omana yksityisenä itsenään. Toivoisin, että nyt sitten Villeä ei enää ole, niin kaikenlaisissa asioissa, missä olisi tehnyt mieli ottaa Villeen yhteyttä tällaisissa erityisesti EFIä koskevissa asioissa, niin ottakaa vaan rohkeasti yhteyttä meihin jäljelle jääneisiin EFIn edustajiin suoraan yhdistykseen tai sitten henkilökohtaisilla osoitteilla. Niin me yritämme tehdä parhaamme, joko etsimme jonkun henkilön, joka voi asiaa tehdä, tai sitten yritämme itse olla avuksi. Se henkilökuva, mitä minulle syntyi Villestä tämän EFI-yhteistyön kautta, niin Villelle oli tärkeintä aina ihmiset. Ville ei niinkään välitänyt mistään byrokraattisista säännöistä tai järjestelmistä, vaan Ville halusi nimenomaan niin kuin ihminen ihmiselle toimia. Ja Villehän oli myöskin puoluepoliittisesti sillä tavalla aktiivinen, että oli kokoomuksen jäsen, mutta Ville ei sillä lailla, niin kuin tässä on jo aikaisemmissakin puheenvuorossa viitattu, Ville ei kaivautunut poteroihin puoluepoliittisesti, vaan
hyvin epäröimättä otti yhteyttä kehen tahansa ihmiseen, jonka kanssa jonkin asian tiimoilta voitiin tehdä yhteistyötä. Meillähän on EFissä on myös tämän tyyppinen toimintakin, ja EFihän sinänsä on poliittinen toimija, sikäli me yritämme vaikuttaa lainsäädäntöön, me yritämme vaikuttaa yhteiskuntaan, mutta EFi ei ole puolue, EFi ei ole leimautunut mihinkään yksittäiseen puolueeseen. Meillä on hallituksen sisälläkin on puoluepoliittisia kantoja laidasta laittaan. Meitä ei, työskennellessämme EFissä, meille on ihan sama, minkä puolueen jäsen tai onko minkään kukaan, vaan ajetaan nimenomaan niitä asioita. Ja yhteistyökumppaneita tosiaan mistä tahansa puolueesta otetaan aina, jos joku on suinkin suostuvainen juttelemaan meidän kanssa. Ja tästä yksi anekdootti, jonka olen jostain kuullut, oli muun muassa tällainen, että Villehän oli tosiaan itse kokoomuslainen ja esimerkiksi entinen ydinvoiman nuori, mutta eihän silti epäröinyt ryhtyä yhteistyöhön Greenpeacein ihmisten kanssa, kun oli sellainen tilanne, että Greenpeacein sananvapautta uhattiin. Ja tosiaan ihan riippumatta muusta väristä, niin kenen tahansa ihmisen kanssa tehdään yhteistyötä, kun asia on oikea. Kiitos. Päivä, olen Ahto Apajalahti, olen täällä nyt lähinnä piraattipuolueen ja piraattinuorten edustajana, ja nyt kun minua arvokkaammat henkilöt tässä ovat ilmeisesti, tai moni on jo saanut puhua, niin koen, että voisin tulla tähän muutaman sanan sanomaan. Tosiaan itse edustan sen verran nuorempaa sukupolvea, että Ville Oksanen oikeastaan oli minulle tietynlainen esikuva ja inspiraation lähde siihen, kun itse lähdin mukaan aikoinaan toimintaan jo Lex Karpelaan mielenosoituksen yhteydessä lukiolaisena ja sen jälkeen sitten perustamaan piraattipuoletta ja muuta. Ja näissä vaiheissa Ville oli tämmöinen esikuva ja tietynlainen idoli, jota tietysti katsoi, että tuohon tasoon ja tuohon pitäisi itsekin pyrkiä. Ja nyt erilaisia yhteyksiä tietysti on ollut tässä vuosien varrella, johtuen yhteistä kiinnostuksen kohteista. Ja ehkä nyt viimeisimmäksi jäi tällainen, joka sai nyt vähän tämän Villen poismenon myötä uuden merkityksen, oli, että olimme tuossa lokakuussa Radioravussa yhteisessä radionauhoituksessa. Siinä oli pari muutakin ihmistä, niin Ville Oksanen ja minä olimme siis siinä myös, niin tästä järkeä tekijänoikeuslakiin aloitteen kuvioista keskustelemassa, ja se koko illan kestänyt nauhoitussessio oli aika hilpeä, ja siellä semmoiseen pieneen ikkunattomaan studioon pakkautui 5 ihmistä, ja siellä oli mukana myös muun muassa Vesa Linja-aho ja hänen Facebookinsa ja huumorinteossa mahdollisesti, jotka täällä ehkä tuntevat ja näin poispäin. Täällä on videoksisenkin huumorinteosta puhuttu ja muuta. Ja me kyllä käyvät aika iloisesti yhteen. Se on myös sitä nauhoituksesta kuultavissa, mikä on ihan hauskaa. Siellä välillä menee meininkin kyllä vähän hervottomaksikin. Se kannattaa kuunnella. Se on vielä kuunneltavissa netistä. Mutta tosiaan tämmöinen kokemus, joka oli erittäin mielenkiintoinen ja hauska, niin sen jälkeen sitten vain vähän yli kuukauden päästä tuli tämmöinen suruviesti, niin kyllähän se kanssa vähän oli tämmöinen, niin kuin, että mitenkäs tämä nyt on mahdollista, että vastahan tässä oltiin asioita edistämässä, oltiin radiossa, kaikki vaikutti olevan aivan mainiosti ja nyt kävikin näin. No, nyt täällä on sitten puhuttu tästä, että jokainen omalla tavalla koittaa kantaa kortensa kekoon, että tämä suuri menetys saadaan korvattua, nyt tarjoutui sitten minulle tämmöinen tilaisuus, että olen helmikuussa menossa tällaisen vihreiden koulutustilaisuuteen, johon Villen piti olla menossa debatoimaan tekijänoikeuksista, olikohan nyt teoston puheenjohtajan tai toimitusjohtajan kanssa, ja olen nyt sitten itse menossa sinne hänen
Ville Oksisen sijasta, ja tietysti tämä nyt, kun en myöskään ole juristi enkä, ja, vaan ihan maallikko itse oppinut, niin kyllähän tämä tietysti aika kova paine tästä niin kuin harteille tulee, mutta katsot, yritetään nyt jotain tehdä. Mut et, tällaisia asioita mulla tässä nyt on ollut mielessä. Traagisena yllätyksenä tuli tosiaan tämä asia, ja tosiaan haluan niin kuin puolueen ja nuorten järjestön puolesta kiittää EFFiä ja Lilleuksesta erilaisista yhteistyönäkymistä ja neuvoista ja muista, mitä tässä vuosien varrella on ollut. Kiitos. Mä olen Leena Romppainen, EFFin varapuheenjohtaja, joku sen vuoden hallituksessa toiminut. Nyt on muisti alkaa olla sen verran hutera jo, että en enää osaa sanoa, että montako vuotta ihan tarkalleen olen siellä ollut. Mutta täällä kuitenkin tutustunut Villeen. Mä olen päätynyt vähän semmoiseksi EFFin varastoksi vuosien varrella, kuten puolisoni voi hyvin tuolla todistaa. Et nyt joulusiivotessa löysin taas yhden alkuperäisistä isovelipalkinnoista. Eli tämmöisen kultaspreillä maalatun styroksipään, jota polkee tämä maihin nousu saapas. Että kun kävin viemässä sitten surun valittelut EFFin puolesta Villen vanhemmille, niin sain heiltä kuulla, että miten aikanaan koko perhe oli värvätty tekemään näitä palkintoja. Hyvin villemäiseen tyyliin. Et se oli vielä sellaista aikaa, että ei ollut niin helppoa mennä vaan nettiin, että mistä saan tämmöisen styroksipään. Et siellä oli Villen äiti oli jostain, oliko nyt hattu liikkeestä vai peruukki liikkeestä vai mistä sitten onnistunut vakuuttamaan, että kyllä minun täytyy saada muutama näitä ostaa. Ja sieltä oli sitten saatu ensimmäiset isovelipalkinnot tehtyä, että nehän olivat pitkään ja hartaasti käytössä ja edelleen niitä on olemassa, että nyt on vuosittaisena perinteenä niitä aina yksi silloin tällöin huutokaupattu AT:n tukemiseksi. Mutta näin täytyy nyt sitten ilman Villeä ja hänen tarmokkuuttaan suoriutua, että Tarmo taisi onnistua lanseeraamaan Twitterissä tämän What Would Villogs Do, että tämä on varmasti tulevan vuoden aikana kovin usein mielessä. Olen Suvi Hautanen ja voisin kertoa muutaman sanan tästä Villen kokoomushistoriasta, joka aikoinaan oli merkittävässä roolissa, mutta vuosien saatossa jäi sitten mielestäni jonkin verran taustalle. Olen aikoinaan tutustunut Villeen vuonna 1998 kokoomuksen nuorten liittokokouksessa. Ville toimi silloin KNL:n varapuheenjohtajana. Keväällä 1999 Ville halusi Demykin, eli Euroopan oikeistolaisten nuorisojärjestöjen liiton varapuheenjohtajaksi. Hän sitten sattui eduskuntavaalivalvojassa silloin 99 valittelemaan sitä, että kukaan näistä KNL:n aktiivista ei halua lähteä kokoukseen mukaan, koska se pidetään vappuna. Mun ystäväni Katriina Kuparinen, nykyinen Järvelä, sitten lähti lobbaamaan, että ota meidät mukaan sinne, että Sui puhuu hyvin ranskaa, että siitä olisi hyötyä reissussa. Ja tämmöistä aktivisti hänelle puhui siinä. Myöhemmin sitten keväällä Ville soitti ja kysyi, että vieläkö toisesti halukkaita lähtemään tänne reissuun. Ja Ville selkeästi vähän jännitti tämmöisen kahden 19-vuotiaan keltanokan mukaan ottaminen, että meillä ei ollut mitään poliittista kokemusta eikä me ollut koskaan ollut tämän tyyppisissä kokouksissa. Ja vastattiin, että ilman muuta ja lähdettiin siihen reissuun. Ja tultiin Pariisiin ja siellä saatiin hotellihuoneet, niin Ville tulee kysymään, että mikä teidän hotellihuoneen numero on. Ja kerrottiin siellä vähän ihmeteltä, että mihin tarvitset sitä. Teidän huoneessa on tänään bileet, Ville ilmoitti. Hän oli Suomessa tulostanut tämmöisiä lappusia mukaan, jossa oli kutsu kirjoitettu. Hän lisäsi niihin sitten meidän huoneen numeria ja jakoi niitä ympärinsä kokousdelegaateille. Lentokentältä Ville oli ostanut koko KNL:n matkakassalla viinaa, jota sitten tarjottiin näissä bileissä. Siinä vaiheessa, kun me odoteltiin, sitten, että nämä ihmiset saapuu tänne huonebileisiin, niin Ville sitten perehdytti meidät, että miten niin kuin, mitä tämä poliittinen kähmintä on. Sitten me tehtiin niin kuin työtä parhaan taitoimme mukaan ja puhuttiin hänellä ääniä. Ville päättyi siihen, että meidät heitettiin hotellihuoneesta ulos. Päästiin vielä takaisin sinne ja kokous jatkui. Sitten tuli tämä valintakokouksen aika ja siellä sitten Ville tuli sanomaan, että on pieni ongelma, että kävi ilmi, että hän ei voikaan pitää itse itselleen kannatuspuheenvuoroa, että jomman kumman Katrinan tai minun täytyy pitää se. Ja,
mielessä sen kokouksen aikana kirjoitti itselleen tämän kannatuspuheenvuoron ja antoi sen meille luettavaksi ja katseltiin sitä, että huijaa, että se ei suinkaan ollut vaatimattomimmista päästä. Ja me sitten punakynällä siellä vedettiin yli nämä niin kuin pahimmat ylilyönnit ja osa näistä superatiiveista. Ja päätettiin, että Katriina, joka oli juuri ollut Jenkeissä vaihto-oppilana, että hän menee pitämään tämän puheen. Ja Katriina aloittaa puheen ja ihmiset naurahtelee, repeilee. Ja Katriina vaan jatkaa sitä puhetta ja Villen kanssa katsellaan siihen toisiamme, että mitä sitä nyt oikein tulee. Ja pikkuhiljaa valuttiin tuoleissamme alaspäin ja puna nousi kasvoille ja teki mieli niin kuin vajota maan alla. Ja mä en tästä puheen sisällöstä muuta muista, kun nyt se päättyi näin, että Ville is our choice for the future. We all trust in him and so should you. Ja kun puhe oli ohi, niin ihmiset alkoi taputtaa, vislaamaan, koko porukka nousi seisomaan. Tämä puhe sai aivan niin kuin raikuvat aplodit. Ja Katriina tulee sinne paikan päälle ja ihmettää, mitä täällä oikein tapahtuu. Ja vieläkään sanottiin, että se menikin vissiin aika hyvin se puhe. Ja tuli sitten tämä äänestyksen aika ja Ville sai muistaakseni kolmanneksi eniten ääniä. Ja tämä ei ole mitenkään todennäköistä, että hän välttämättä tulee valituksi, koska meitä oli vain kolmen hengen delegaatio sitten tässä kokouksessa. Ja niitä varapuheenjohtaja vissiin 7 kappaletta valittiin. Ja toimiessaan Demikin varapuheenjohtaja, niin Ville muun muassa oli tuolla Portugalissa osoittamassa mieltänsä EU:n huippukokouksessa sitä vastaan, että EU oli silloin alkanut boikotoimaan Itävaltaa, kun Jörg Haider oli valittu maan hallitukseen, että tämmöistä aktivismia silloin oli muun muassa. Todetaan vielä tästä näistä eduskuntavaalivalvojaisista, niin Ville silloin KNL:n varapuheenjohtajana vastasi sitten puoluekokousaloitteista ja porukka lähti sitten jatkoille Harri-Pekka Rädyn ja Laura Rädyn silloin se MLn kotiin, jossa Laura Räty oli hyvin, hyvin pahoillaan siitä, että väki oli sinne tullut ja oli äkäisellä tuulella. Ja Ville sitten siellä sanoi, että nyt ei huomenna tämä puoluekokousaloitteiden niin kuin jättö deadline, että KNL pitää saada joku oma hyvä aloite aikaiseksi. Ja Ville sitten keksi siellä, että kokoomus voisi asettua tukemaan Elisabeth Rehniä ensimmäisellä kierroksella presidentiksi, eikä sitä lainkaan omaa ehdokasta. Ja hän sitten puhui meidän yhdistyksen siihen aloitteen taakse. Ja mä en itse ollut silloin siellä näillä jatkoilla, kun mulla oli äidinkielen kirjoituksessa seuraavana päivänä. Ja mulle sitten ilmoitettiin vaan, että joko sä astut tukemaan tätä aloitetta suoralta kädeltä tai sitten me äänestetään sut nurin ja sä joudut sen jälkeen tukemaan tätä aloitetta. Ja voi vaan kuvitella, kuka nämäkin neuvot oli antanut. Sillä aikaa, kun oltiin Pariisissa, niin tämä aloite nousi sitten julkisuuteen ja Villehän tietenkin innostui siitä, että nyt pannaan iso mylly päälle. Ja sä meet puoluekokous tietenkin esitti, että tämä aloite ei mene läpi. Ja Ville oli, että nyt pitää alkaa sitten lobbaamaan, että saadaan käännettyä puoluekokouksen pää tässä asiassa. Ja sitten siinä oli vähän sellainen tilanne, että Sauli Niinistöllähän tähän aikaan oli hyvin niin kuin auktoriteettiaseman puolueessa, että tämmöistä niin kuin hänen kyseenalaistamista pidettiin tämmöisen niin kuin majesteettirikoksena ja me ei oikein saatu ketään väkeä sitten mukaan tähän aloitteeseen, että asetuttaisiin suoraan Elisabeth Rehnin taakse. Ja mä nyt sitten kuitenkin olin siellä puoluekokouksessa pitämässä puhetta, ja jossa mä myös totesin, että jos kokoomus ei lähde Elisabeth Rehnin taakse ensimmäisellä kierroksella, niin on suuri riski, että toisella kierroksella olivat vastakkain tulipunainen ääriradikaali ja kepulainen opportunisti. Ja näinhän siinä sitten kävikin. Ja Sauli Niinistö kävi sitten toteamassa, että nimetään kokoomuksen presidenttiehdokas vasta syksyllä, ja silloin Riitta Uosukainen oli sitten kokoomuksen ehdokkaana. Ja nythän tänä syksynä, kun Elisabeth Rehn julkaisi nämä muistelmat, niin siitähän kävi ilmi, että tosissaan Ben Zyskowicz oli käynyt Sauli Niinistön pyynnöstä niin tunnustelemassa, että josko niin kuin, onko Elisabeth Rehn lähdössä ehdolle ja pitäisikö kokoomuksen kenties asettua hänen taakseen presidentinvaaleissa. Mutta että tämä tieto tuli kyllä meille täysin yllätyksenä nyt sitten tänä syksynä. Ville kanssa ehdin siitä jutellakin. Sitten Ville huumoritajusta voisi sanoa vielä sen verran, että Ville pyysi mua luennoimaan täällä pitämälleen faktat ja tietoyhteiskuntakurssille ja hän pyysi, että tulisin kertomaan sinne pitämään luennon otsikolla, että miten tuhotaan poliitikon maine yhdellä lehtijutulla. Ja kyse oli tästä Laura Rädyn kuinka moni suomalainen tienaa alle 2300 euroa kuukaudessa jutusta.
Ja tota, tämä mun mielestä jollain tapaa kans niinku kiteytti aika hyvin sen Villen huumorintajun, että se oli aika ronski ja semmoista vähän niinku voiko sanoa ivailevaa tai niinku purevaa se huumorintaju. Ja tota, tällä viimeisellä luennolla niin Ville itse ei päässyt sitten tulemaan, että hänellä oli jalka tota kipeä ja se oli keskiviikko ja tota, kerron sitten, miten luento oli mennyt ja sunnuntaina tuli sitten tämä valitettava viesti, että Ville oli menehtynyt. Tai ilmeisesti olin sitten viimeinen henkilö, joka hänen luennollaan oli sitten puhumassa. Kiitos. My name is Egle Oddo and I was collaborating with Ville in an art project. He was in my work group to develop a public art project to preserve natural plant seeds from being patented. So the artwork will be presented in the next Manta Art Festival, which is opening in June, and the work will be dedicated to the memory of Ville. About EU money and Effie, following the crazy sense of humor of Ville, this morning I played Euro Lotto, writing on top of the numbers, if this wins, half of it goes to Effie. So Eurojackpot is on the way. Let's keep it like this. And numbers are coming out the 9th of January. So if you receive that day some Facebook message, then it's for good. The other thing is one of the last exchanges I had with Ville, it was unfortunately the same week, the same day that he started to feel bad. So I did my best and I told him a joke. And I'm gonna tell you also this joke, which is... So there is a guy on a Luftballon, on an air balloon, and he's flying around and he gets lost. So he opens the pressure, he lowers the balloon, and then he finds a man on a field. And he goes like, "Hey, can you please tell me where I am?" And the man on the field goes like, "Look, I think you are in an air balloon about 20 feet from a field." And the guy goes, "Are you working for communication management?" And he's like, "Yeah, why?" "Well, you know, you're giving me a perfect set of informations, but they're totally useless." The guy, "Oh, why? You must work on central management." "Yeah, how?" "Well, you don't know where you are. You have no idea where you are going, but now it's my fault." Thank you. Mun nimi on Raul Plomer ja just valittu tähän EFIn hallituksen uudeksi jäseneksi ja on Helsingin Piraattien puheenjohtaja. Ja tota, en itse valitettavasti henkilökohtaisesti ehtinyt toimimaan Villen kanssa, kun yhdessä tempauksessa on vappuna, jonne mentiin isolla kanan kanssa kampanjoimaan EFIn silloista kampanjaa. En nyt muista just, mikä se niistä oli. Mutta tota, mä oon nyt jotenkin, tai tää oli silleen tosi raju yllätys, tämän Villen poismeno. Ja mä en jotenkin voinut välttyä ajatukselta, että Ville on kokenut nämä ajamansa asiat niin tärkeäksi, että hän ei ehkä muistanut niin kuin aina levätä välillä. Ja musta olisi tärkeää, että nyt tässäkin huoneessa on paljon niin kuin asiantuntijoita ja ihmisiä, keillä on rahkeita vaikuttaa näihin asioihin, joita Ville on ajanut. Niin se olisi just tärkeää, että me pystyttäisiin ottamaan ne Villen tekemät työt, ja, tai varsinkin ne keskeneräiset, ja viemään ne loppuun muodossa tai toisessa. Niin, en tiedä. Mulla ei oikeastaan ollut muuta sanoa. Tämä oli ehkä aika syyllistävä puheenvuoro, mutta mä uskon, että Ville on tehnyt meidän niin kuin, koko kansan edestä töitä, ja se ei välttämättä edes rajoitu meidän kansaa. Niin kuin, tai suomalaisiin. Sikäli olisi hienoa just, että ihmisillä olisi jaksamista tehdä näitä hänen tärkeäksi kokemiaan, tai viemään näitä hänen tärkeäksi kokemiaan agendoja eteenpäin, mikä on just nämä yksilönvapaudet ja sananvapaus ja niin edelleen. Raul.
tunnetko painetta, kun tulet Ville tilalle Effin hallitukseen? Totta kai. Totta kai. Tästä pitää jotain yrittää ja saada ehkä ihmisiin mukaan. Mä tulin tuolta omaisten muistotilaisuudesta. Mä oon Herkko Hietanen. Mä olin Villen on tuntenut suunnilleen 15 vuotta. Oikeuksessa tutustuttiin. Kumpikaan meistä ei ollut vielä valmistunut. Ja sitten lähdettiin harjoittaa asiana ja toimintaa. Ei tosin asianajajina, mutta oltiin nuoria vihaisia miehiä siinä vaiheessa. Ja päätettiin sitten tehdä yhteiskunnan vääryydelle jotain. Ja tykättiin tietokoneesta, joten se sitten kohdistui tuonne IT-maailmaan. Sitten perustettiin ensin oma toimisto ja huomattiin, että eihän sitä kautta saa mitään muutoksia, että pieniä paikkoja saa paikkailtua. Ja sitten Välimäen Mikko, joka oli kolmas tästä meidän triosta, niin se oli Yhdysvalloissa ja siellä tutustuttiin EFF:ään. Ja luulen, että siellä se Villelle iski se. Tietysti poliittinen vaikuttaminen hänellä oli verissä jo aikaisemmin, hän oli kokoomus nuoria ja ollut monennäköisissä taistoissa mukana, mutta siellä se EFF-ideologia niin iski sitten viimeistään. Ja sitten tässä aika monikin ihmisiä, jotka oli siellä perustamassa sitten EFF:iä reilu 10 vuotta sitten, nyt taitaa olla 14. Voi hyvänen aika. Ja joo. Et juristit laskee nollia siinä laskun perässä yleensä. Joo. Mut Ville kanssa ollaan seikkailtu kaiken näköisissä muissa jutuissa. Moni juttu, jota me ajettiin, niin oli niinku sellaisia, jota niinku muut lakimiehet ei olis ottanut, jotka osoittautui silloin kiinnostaviksi ja nykyään myös rahakkaiksi. Alun perinhän me perustettiin meidän Turre Legal silloin open source lakiasioita hoitamaan. Ja meidän ensimmäinen asiakas oli MySQL silloin, jossa oli silloin niin kuin 4 kaveria ja koira tyyliin. Ja ne kasvoi sitten meidän firmasta yli ensin isompiin toimistoon Helsinkiin ja sitten Pilaaksoon ja sitten Sanin ostamaksi ja sitten myöhemmin Oracle miljardikaupoilla ohi siitä. Tuolla toisessa muistotilaisuudessa kerroi Kasku siitä, miten Oksasen Ville ajo juttuja, jotka oli hyvin epätoivoisia monesti, ja yksi niistä oli kaljakellunta, joka niinku vaikuttaa edelleenkin tuhansiin suomalaisiin vuodessa, ja uudet ikäpolvet toisensa jälkeen saa nauttia siitä menestyksestä, mitä Ville sai sen porukan yhteydessä, eli siellä oli kokoontumisrikosverkossa, joka sitten Facebookin kautta oli laitettu pystyyn se tapahtuma, ja Ville sai sen porukan vapaaksi. Se on varmaan semmoinen, kun katsotte vuosittain, mulle ainakin tulee joka kerta, kun mä näen uutisen siitä, niin että kaljakellunta taas järjestetään, ja tähän mennessä siellä ei kaiketi mitään onnettomuuksia edes ole tapahtunut, se tuottaa vuosittain hirveästi iloa, niin se on semmoinen, joka niinku vuosittain herättää sen, että Ville ajoi tämänkin jutun. Tosi hyvä. Tuolla edellisessä vaimo vähän nyki hihasta, kun mä näytin vieruskaverille Ville tulee tekstiviestejä. Täällä on kuulemma kiusallisia seikkoja paljastettu Villestä. Täällä mä sain sitten luvan lukea tekstiviestejä, jota mä laitoin Villelle. Mä olin siinä vaiheessa töissä henkilöstöjohtajana yrityksessä, joka sitten piffasi työntekijöilleen. Päätettiin sivistää koodareita ja kehittäjiä ja mentiin balettiin. Ja oltiin valittu sitten balletiksi Bella Figura, jos joku tietää, se on se. No joo, siellä selvii tässä ketjun yhteydessä. Siellä muutama kaveri peruutti ja sitten me oltiin siellä teosesittelyssä ja laitoin tekstiviestin Villelle. VIP-lippu balettiin kello 19 tänään. Pääsetkö? Kysymysmerkki. Ville vastaa. Damn. Muuta jo sovittuna. Ja ok, en ole mikään kauhea balettifani, tuli heti sen jälkeen. 18.23. 18.23. Tämä on spessukeissi. Mä laitan sille yläosattomat balleriinat. .. kysymysmerkki 18.24. 18.25.
pelkät jalat kysymysmerkki. Kahdeksantoista kaksikymmentäseitsemän, boobs, multa. 18.28, mikä K18 näytös siellä oikein on? 18.29, Bella Figura, katso YouTubesta. 18.31, ok, se alkoi jo 18.00. 18.32, ei kun 19. 18.32, joo 19. 18.33, on siellä vartin päästä. Tää on Helmi viestiketju, kansallisooppera, paikat Permanto vasen laita. Ehkä mä lopetan tähän.